No niin ja morjesta vaan kaikille ja tänään kuvataan teille uutta videota ja tässä videossa pelataan kerran FIFA 2. Ja tänään me tullaan avaamaan jälleen kerran Mid Icon paketti ja se on mulla tää tehtynä ja mulla on muutakin paketteja siellä luvassa storessa. Ja tänään me toivotaan nyt ainakaan ettei saada Hollannin lippuja ja CFää, koska jos me saadaan se niin mä lupaan oikeesti. En mä tiedä. Ja tänään lähtee 2 SPC-korttia, mitä mä oon käyttänyt todella paljon. 400 matseja molemmissa. Mut en mä tuu käyttäneet koskaan enää, joten hyvästi vaan. Moikka. Fekir, vanha rotta, sua ei tuu koskaan käyttämään enää, joten moikka vaan. Toivottavasti noista niinku tulee joku hyvä pelaaja. Mut tosiaan, tää saatiin tehtyä Mid Icon Upgrade-paketti. Ja tää on just sinne pelottavasti, on pelkästään Mid Icon. Näkään, tää on myös Repeatable. Niitä voidaan tehdä lisää vähän myöhemmin, kun mulla on taas Fortnite klubissa. Toi on ihan hyvä muuten. Ja tänään myös tuli näitä voi saada Future Stars. Koska Future Stars tulee sitten tänä perjantaina. Niin Future Stars tokeneita sitten perjantain sitten siihen. Samalla lailla kuin siellä Winter Wildcardeissa. Eli ne voi käyttää sitten. Nyt mulla on jo 2 niitä klubissa. Ja lähdetään avaamaan suoraan. Ja mä oikeesti toivon, että sieltä aivan pakeista oikeesti tulee jotakin. Ja noista muistakin paketeista, niitä on aika hyviä. Esimerkiksi tosta yhdestä paketista saa Jumbo Premium Gold Players paketin, joka on aika kallis paketti mun mielestä. Olikohan se jopa, ei se kyllä ehkä 50 tonnia ollut, mutta aika kallis kumminkin. Ja on muitakin hyviä paketteja. Ja totta kai se Mid Icon paketti, siis mua pelottaa niin paljon, että sieltä tulee joko huono, tai sit ei sieltä enää voi kolmatta kertaa putkea tuolla Cruyffia, se nyt on vaan niinku faktaa, että jos tulee, niin mä lupaan, mä en mä tiedä mitä mä teen, mutta en ainakaan kahden iloinen oo asiasta. No kuitenkin, se on tosiaan repeatable, niin niitä voi tehdä ikuisesti ja niin monta kuin haluaa, mutta mulla ei nyt oo ehkä semmoista niin isoa halua avata niitä. Tai no siis katsotaan, niin se on kuitenkin oliko se 13 päivää aikaa. Ja oikeastaan mä tajusin vasta kun ensi viikolla, eli siis teille tällä viikolla, koska tää tulee maanantaina, niin tulee noi Rivalsien viikko rebut, tiedätte. Niin mä en tiedä samassa parhaimpia palkintoja, toivottavasti mun on pakko varmaan vaan grindailla niitä. Mulla kyllä pitää pelaa aika monta matsia, mut siltikin. Niin jos mä sen saan hyviä palkintoja, niin kyllä sit saa aika hyvin fodderia. 300 tonin paketista ja 245 tonin paketista, niin kyllä mä uskon, että sieltä tulee jotakin hyvää. Kyllä mä uskon. Mutta katsotaan, jos näistä paketeista, meillä on vielä 2 pakettia ennen sitä H-hetki pakettia, eli Mid Icon pakettia. Mua oikeesti pelottaa niin paljon, että sieltä tulee huonoa, mutta ei toi paljon maksaa, siis se maksaa oikeastaan mulle 0 coinsia. Kaikki oli suoraan mun klubista, niin se ei onneksi mulle maksaa, tai ei maksa mitään. Joten katsotaan, jos sieltä tulisi jotakin hyvää. Ja ei tosiaan ehkä niin paljon haittaa, jos sieltä ei tule mitäänkaan erikoista, mutta totta kai mä toivon, ja se on tosiaan repeatable, niitä voi tehdä niin paljon kuin haluaa. Ja nyt tosiaan Jumbo Premium Gold Players paketti, 83 plus kädentiili. No ei tullut mitään totyä tai totinomineeta, tulee sieltä Jimenez 84 reitti. Mä en tiedä miksi mä mietin noin kauan, mikä se on, koska kodinhan ei ole olemassa, ei voi saada enää. Kodin on niin huono kortti nykyään. No, kaikki klubiin ja nyt tosiaan on se H-hetki, eli Mid Icon paketti. Ja mennään taas vähän taaksepäin ja mietitään, mikä sinne haluttais. Viimeksi me mietittiin ja se oli turhaa mietintää, mutta voidaan miettiä vain uudestaan. Mitäkö mä tarvitsen upgradea? Akanji ei ole huono, mutta sen tilalle voisi ottaa jonkun muun. Davidin, en tiedä, että ehkä mikään parasta on kuitenkin parempi kuin toi Mahrez, joka nyt meni jo. Niin niin. Ja ehkä Nkunkun tilalle voisi ottaa jonkun tai Pogban, joku keskenttäpelaaja tai sitten Carlos Alberton tilalle, se olisi ihan mukava. Koska se ei ole mikään ehkä niin erikoisin kortti mun omasta mielestä, mutta mua pelottaa, että sieltä tulee jotenkin huonoa, mutta ei kai siinä mitään muuta, lähdetään avaamaan tää nyt please. Nyt please, mikä se on jo? Ei, se on Shevchenko. Se on Shevchenko, hyi. Ei. Tää ei kyllä hyvä oo. Ei oo hyvä juttu, mutta joo. Mä katsoin, että se jätti vähän Filip Laamilta aluksi. Se olisi ollut aika kova kyllä saada, mutta ei kyllä ihan tää Shevchenko. Joo, ei tää on aivan surkea. Mä sitä, että tää on näin huono. Okei. Joo, ei tää kyllä ihan ehkä mene hyökkääjäksi. Ei tää kyllä niinku edes huono omasta päästä oikeesti oo, mutta agility ja balance on aika huono molemmat, mutta en nyt sanois, että oli. No joo. En mä tiedä, en mä ainakaan niin pettynyt toi, kun
oli sen Cruyffin, koska se oli vielä ärsyttävämpi, koska se on hyvä kortti, mutta se pitää niinku poistaa se. No ainakaan sen mä voin sanoa kyllä, että se ei mene Davidin tilalle, jota mä pistin myös Upame Kanonkin sinne pois. Ja aika monta niinku vanhaa tuttavuutta lähti pois, ainakin Hakimi ja, eiku mikä Hakimi, siis Mahrez ja Fekir, ne nyt lähti pois. Mutta Shevchenko, tämä ei ollut kyllä mikään mun oma lemppari kyllä. Mä olisin halunnut, kun se näytti vähän Filip Laamilta, niin mä olisin halunnut, että se olisi Filip Laam, koska tätkällä tosiaan NQK pelaa CDM ja se ei ole mikään paras CDM, niin sen tilalle voisin ottaa joku muun ja se olisi ollut aivan täydellinen sinne. Aivan täydellinen, koska mun mielestä, eikö se midkortti oo? Midkortti oo CDM, jos mä ihan väärässä ole. Laama. Ei, tää nyt on ainakin CDM, mutta onko sen toi midkorttikin CDM? Ei ehkä tuolla hinnalla löydy, mutta joo, se on CDM, niin taisi olla ihan mukava saada kyllä. Aivan loistava, mutta tää näytti aika samalta mun mielestä, mutta ei, se tulee Shevchenko. Mun eikö se edes haittaa niin paljon, kun tuohon ei mennyt yhtään mun omia coinsseja. Ei yhtään, se oli kaikki mun omista klubista löyty vaan. Niin oikeesti mua ei edes haittaa toi ollenkaan. Totta kai olisin halunnut jonkun käyttökelpoisen, mutta ei mua oikeastaan kiinnosta. Ja mä veikkaan, että jos mä tuun tekemään nyt lisää, mä veikkaan, että ne tulee vasta silloin, kun mä pelaan tosiaan nyt Rivalsit ja Wu Champions jälkeen, että mulla on paljon coinsseja käyttää siihen. Et mä veikkaan, että ensi viikon loppuun saatetaan käyttää uudestaan. Luulisin näin, mä näkisin ainakin silleen tekevän, mutta Future Stars Token, tosiaan nyt alkaa taas grindella kerällä niitä. Tällä hetkellä mulla on 2 löytyy klubista, ja toivottavasti saadaan myös lisää. Ja tänne tuli myös Paolo Maldinin midkortti, ja tää on oikeesti, tää on aivan hullu kortti. Jos katsotte, se on defending statsia, siellä lukee niinku, no aivan hullut. Sitten siellä on myös dribblingissä on reactions on 95 ja composure 97. Ja tää on aivan hullu kortti, jos löytyy oikeesti paljon pätäkkää, niin kannattaa tehdä tää. Tää on varmasti endgame toppari, vaikka tää ei oo mikään nopeimmasta päästä, mutta siltikin aivan hullu. Että suosittelen kyllä tekemään, jos on vaan rahaa käyttää tohon. Koska esimerkiksi, joo, mid-aikon paikasta voi saada sen, mutta siinä on niin pieni chanssi, että en oikein näe sitä kauhean, niin kuin, kauhean realistiseksi miettiä. Mutta tosta sai kyllä ihan hyvin noita pelaajia. Siitä kaiken näistä paketista, mitä äsken avasin, niin mä voisin periaatteessa tehdä muutaman tämmösen premium-paketin. Joo, tehdään nyt muutama tämmönen premium-paketti tähän loppuun, eli nähdään kohta näiden muutamien pakettien parissa. No niin, tosiaan nyt mä tein 2 tämmöistä League One upgradea ja sitten tommosen premium-valioliiga-paketin. Ja lähdetään avaamaan nämä ja sitten lopetellaan tämä video sitten tähän. Nää on vaan tämmöset loppupiristykset, jos täältä tulisi vaikka toty. Ei varmasti kyllä tule mitään totyä, mutta mulla on niin huono tuuri näitten kanssa. Mutta aina saa toivoa myös pitää toivoa, mitä? No, siis katsotaan vielä, mitä täältä oikein tulee, itketäänkö vai eikö itketä. Ne kyllä itken, vaikka en saisi mitään näistä, ja mua niinku, ne on tässä loppupiristyksiä. Loppupiristyksiä, täältä tulee Gabriel Jesus. Joo, ehkä tossa viikossa paikasta meidän tulee Donnarumma. Donnarumman toty. Saahan sitä toivoa, ja toivo ei kuitenkaan välillä, vaan suo meitä ja näin. Ei varmaan saada yhtään mitään. Ja näinhän se olikin. Mä skippasin, mutta mä tiedän, että me ei saatu mitään. Tää 83 ikardi on ehkä yleisin taulu. No totta kai saa yleisin taulu, mitä tässä voi saada. Ja Vollaan, niin sama homma, koska mun mielestä eihän ketään muita tauluja mun mielestä ole Ranskan liigasta. Vai onko? Ei mun mielestä. No hei, mä lopetan tämän videon nyt tähän, eli kiitos! Oikeastaan ennen kuin niin mennään lopettamaan tämä video, niin kertokaa alas kommentteja, jos te olette tehneet tuon ikon paketin, niin kertokaa alas, mitä saatte siitä paketista ja näin. Mutta mä lopetan tämän videon nyt tähän, eli kiitos kuinka katoitte tämän videon. Muistakaa painaa tykkäystä, tilata ja kommentoida. Ei muuta, nää seuraava videon parissa, se olisi moikka, moi!